Mulle henkilökohtaisesti taide on merkkikieltä, jota ihmiskunta on koko kehitysaikansa alusta saakka käyttänyt, ja siitä on muodostunut hyvin hienosti esimerkiksi kirjaimet, joilla pystytään hyvin pitkälle kommunikoimaan asioita, ja kuitenkin se on niin pienessä lukumäärässä, että taiteen merkitys tulee paljolti myöskin sen tekemisessä esille, sen tarve ja säilyminen. Hän sanoi, että hän on tässä hetkessä, mutta hänen takanaan on valtava joukko taiteilijoita sieltä aikojen alusta. Ne on kaikki hänen työtovereitaan. Ja ne on tehnyt jotain, jota tässäkin hetkessä arvostetaan. Ja samalla tavalla pitäisi suhtautua tässä hetkessä taiteilijoiden oman työhönsä. Että ei tehdä sitä, mitä toiset haluavat, vaan mikä tulee sisältä, mihin itse luottaa, uskoo. Ja se pitää tehdä niin hyvin kuin pystyy. Häntä miellytti tietysti sen myöskin, että kiveä on läpi vuosituhansien työstetty aina samalla tavalla. Et sillä tavalla hän jatkoi sitä traditiota. Harri teki kaiken käsin ja koskettamalla ja tällä tavalla. Mä luulen, että Harrilla oli se tavalla, että sillä se kaikki tunne tuli käsien kautta. Hän usein sanoo, että käsikin, niin kun se on semmoinen, että käsi sanoo, milloin kivi on valmis. Ja sen pitää olla sellainen, että kun kiveä katsoo yhdeltä puolelta, niin tietää ikään kuin minkälainen se on toiselta puolelta. Mä näen sen sieluni silmissä, että Harri on pistänyt kädet siihen ja tämmöinen tämä pitää olla. Harri niin kunnioitti sitä kiveä. Kun se työstää kiveä, niin ne virheet ei anna anteeksi. Ja hän sanoi, että hän tykkää vastuksesta. Hän tykkää kovasta kivestä, mitä meillä Suomessa just on. Tämäkin kertoo siitä luonteesta, että ei hän halunnut mennä siitä, mikä olisi helpointa, vaan hän oli valmis kohtaamaan haasteita. Ja hän myös niin kuin oli sitä mieltä, että kun hän käyttää esimerkiksi tämmöistä kovakiveä, graniittia, kabroa, dioriittia, niin se jo tuo sellaisen vastuun, että sitä kiveä täytyy käyttää mahdollisimman hyvin. Sitä ei saa pilkkoa pieneksi. Ja se osin tietysti saneli myös hänen veistostensakin niin kuin muotokieltä. Että semmoinen valtava kunnioitus sitä omaa materiaalia kohtaan. Ja kiven veistäminenhän on sellaista, että täytyy tuntea se, että täytyy tietää, miten kivi käyttäytyy. Että kyllä se semmoista vuoropuhelua hänelle pitkälti oli sen oman materiaalinsa kanssa. Ja hän jopa teki niin, että hän oli 60-luvun puolivälin jälkeen varannut tämmöiset 2
valtavaa Jyväskylästä irrotettua mustaa kiveä, jotka oli poikkeuksellisen isot ehjänä irrotetut. Ja hän vain odotti, että tulee joku tarpeeksi tärkeä projekti, jossa hän voi hyödyntää niitä. Sitten tuli Paasikiven kilpailu. Suuri kivi on säälimätön. Se uskoo vain todellista taitoa. Mutta suuren kiven haastetta ei voi vastustaa. Se oli henkisesti todella raskas projekti hänelle, koska siihen liittyi niin paljon kritiikkiä ja lehdistön suoranaista teilausta. Kaamea patsasruminus. Ei sitä ymmärrä. Mitä se esittää? Loukkaus Paasikiveä kohtaan. Kivimöhkäle. Paasikiven patsaan pystytysvaiheessa kävi vahinko. Siinä vaiheessa, kun toista kiveä nostettiin, niin se ikään kuin luiskahti alas. Hän itse sanoi, että siinä hetkellä hänestä tuntui, että hänen sydämensä murtuu. Jos se iso kivi olisi hajonnut, niin sellaista ei ollut toista. Sitten kun ryhdyttiin katsomaan sitä, että mitä vahinkoja oli tullut, niin itse asiassa ne oli enemmänkin tämmöisiä naarmuja. Ja sitten se vaan nostettiin uudelleen lavalle ja vietiin veistämölle ja sitä sitten hiottiin niin, että veistos saatiin paljastettua silloin, kun aiottu ajankohta oli, mutta se vaati myös sitä, että itse asiassa ihan tästä lähipiiristäkin moni osallistui, että se saatiin valmiiksi. Miten tämä veistos kuvaa presidentti Paasikiveä? No, siinä on tarkoitus kuvata J.K. Paasikiven elämäntyötä. Tämä on epätavallinen kuvaus valtion päämiehestä. No, se ehkä on epätavallinen muoto valtion päämiehistä, mutta kun muistomerkki pystytetään, niin se tehdään elämäntyön takia. Ja tässä on niin kuin työnimenä ollut itä ja länsi ja tällainen rinnakkaiselon kuvaaminen, joka on yksi osa hänen suuresta elämäntyöstään. Kun Harri rupesi tekemään teoksiaan, niin se ei lähtenyt siltä pohjalta, että teenpä nyt tällaista, vaan hän sanoi, että hän sai ikään kuin hyvinkin valmiin kuvan siitä, mitä hänen pitäisi alkaa tekemään. Hän oli kerran palaamassa Euroopasta yksin autollaan, ja kun hän tuli Saksasta Tanskan puolelle kuulakkaaseen pakkasilmaan, hän sanoi, että ilma väreili siellä tasaisilla pelloilla ja tien päällä. Hänellä oli autoradio päällä, sieltä tuli kaunista klassista musiikkia. Hän sanoi, että niin kuin silmä näki, korva kuuli, oli se harmonia. Ja yhtäkkiä hän näki tiellä auton edessä
kulkemassa samaa vauhtia kuin autokin veistokseen. Ja se veistos oli Koderin muistolle. Markku Valkonen kirjoitti, että Harryn teokset ovat kuin japanilaiset haikut. Että niissä ei ole mitään liikaa eikä mitään liian vähän. Hänen teoksethan on aika lempeitä. Niissä on hyvin sellaisia niin kuin kutsuvia muotoja ja elementtejä, että usein museoissakin tiedän, että ihmiset kovin mielellään haluaisi silittää niitä. Monta kertaa, kun museossa haluttiin niin kuin estää sitä, että ei pääse siihen teokseen, niin Harry oli monta kertaa vain, että se kuuluu olla, että sitä teosta kosketellaan. Eli niin kuin tunnetaan se teoksen vahvuus ja tämmöinen. Yhdistyy tavallaan semmoinen painava ja tämmöinen, mutta kuitenkin sitten taas kun sä katot, kosket sitä, niin sä jotenkin tunnet semmoisen keveyden kuitenkin siinä, että se niin kuin, väliin tuntuu, että sä niin kuin saatat tuossa syleilyä vaan ja viet sen pois, mutta kun siihen tarttuu, niin ei se sitä olekaan. Harry oli sitä mieltä, että luontoa ei kannata jäljitellä. Hän sanoi pyrkivänsä ilmentämään niitä luonnon ilmiöitä, kuten herkkyys ja voima. Saaristossa liikkuminen ja merellä liikkuminen oli todella tärkeää. Ja jos ajattelee meidän silokallioita saaristossa, jotka on niin kuin jääkauden hiomia, niin kyllähän se on ihan selvä, että veistäjä näkee niissä semmoisia tietynlaisia analogioita omaan työhönsä, että miten kiveä työstetään. Mutta ei se tietenkään tarkoita sitä, että hän olisi pyrkinyt itse tekemään tämmöisiä silokallioita. Meillä kotona ei ollut koskaan esillä sisällä hänen teoksiaan, mutta ulkona oli. Ne kuului niin kuin ulos. Isähän oli aika tulinen, vaikka hänestä välittyy usein semmoinen hyvin rauhallinen kuva, niin kyllä hän oli kovin temperamenttinen ihminen. Kyllä se näkyy meillä kotonakin tietysti, että tavallaan niin kuin isän ura oli se tärkein. Ja tietysti pedanttihan oli täysin, että niin kuin se, että kaikki piti mennä hyvin. Ja niin kuin mikä jälkeen myös Harryn teoksissakin, että osien pitää istua paikalle niin kuin 100%, että siellä ei ole tätä, että suurin piirtein, vaan ne pitää olla just eikä melkein. Mutta niin kuin
voisi sanoa, että niin kuin pedantti, sydämellinen ja niin kuin rakastettava ihminen kyllä. Hän oli rauhallinen, mutta oli hänessä temperamenttia ja itsepäisyyttä ja itsenäisyyttä. Luulen, että jos Harrilta kysyttäisiin nyt, että mitä hän haluaisi antaa ohjetta tai neuvoa nuorille kuvanveistäjille, niin yksi tärkeä olisi se, että luottakaa siihen sisäiseen ääneen, sisäiseen visioon. Me uskon, että Harri haluaisi, että kuvanveistäjät pyrkisivät todellakin löytämään sen kiven sielun